No niin, tervetuloa tähän pieneen iPad-display-demoon, jossa katsotaan, miten iPadilla voidaan tallentaa myös koko iPadin screeniä. Meillä on iCap mobiilella, joka on tämän näköinen selain. Käytetään iCloud Scalleria. Safari ei tue tätä tiedonsiirtoa, se toki näyttää, mutta se ei pysty siirtämään näitä videoita sinne iCloud Scalleria, joten iCap Mobile on hyvä sovellus siihen. Ja iCap Mobilella mennään tuohon iCloud.fi ja admin, ja sitten voidaan kirjautua. Tämän näköinen se hallintopuoli sitten on, siinä näkyy nämä kansiot vähän tuossa valkoisissa ruuduissa ja sitten siitä nuoli sen kansion varsinaisen sisältöön. Siinä on lukon avain, johon voidaan laittaa salasana. Siellä onkin tuossa pedanet-kohdassa on lukko. Ja sitten tämmöinen reload-nappi, jossa voidaan tätä nimeä muuttaa. Eli jos me haluttaisiin muuttaa iClass-nimeä, niin sitten vaan kirjoitetaan siihen lisää ja painetaan tuota reloadia, niin se sitten muuttuu. Tämä koko kansio voidaan hävittää tuosta rastista, mutta jos kansiossa on sisältöä, niin kansio ei häviä. Ja tässä alhaalla näkyy sitten tämmöinen kuin Choose File, josta voidaan mennä sitten hakemaan videoita tai ottaa videoita ja saman tien ladata niitä. Ja katsotaan, millä lailla se sitten toimii. Eli katsotaan tästä Choose Existing ja kamerarollista voidaan ottaa vaikka pieni pätkä. Tuosta noin 33 sekuntia ja voidaan sitten vaikka katsoa tuossa. Ja use, kun painetaan, niin se lähtee kompressoimaan sitä videota ja kompressoi sitten tämmöiseksi YouTube-sopivaksi MP4-seksi. Ja samalla se on myös yhteensopiva tuon iCloud Scalleriaan kanssa. Ja tämän jälkeen se siirtyy tähän Choose File viereen videoksi ja sitten painetaan vaan tuota vie. Ja tässä kohtaa nyt ollaankin päästy sitten se video on sinne tuotu. Ja tässä kohtaa näkyy, että videon vieressä tai tuossa ylänurkassa on tämmöinen rasti. Tästä rastista tämä video poistuu. Ja se kylläkin poistuu siitä nyt ihan varoittamatta. Eli tuolla ollaan täällä kansiossa, niin yksittäisiä videoita voidaan poistaa tosissaan helposti sitten painamalla rastia. Siinä täällä on nyt huolellinen. Ja kun täällä liikkuu varsinkin iPadilla, että näitä rasteja ei painele sitten vahingossa. Ja näin siinä sitten tuommoinen täki sinne tulee, että puolesta matkaa esimerkiksi. Tänne voidaan kirjoittaa sitten otsikot, kuvaukset. Ja sitten tässä on tämä jaa-painike, josta saadaan niin sanotusti tämä jaettava iframe. Tieto se pitää tuossa tallentaa. Näin tallennetaan se. Se on tallennettu. Näin. Ja tässä nyt se on se jako sitten tehty. Ja tuossa tarkastan vielä, että se iframe-jako on oikein. Tuosta meidän painan sormella tarpeeksi pitkään. Saadaan select all. Ja näin tuossa noin itse asiassa, että ID:n perässä on yhtä suuri kuin siellä on numerosarja. Ja nyt tämä jako on aktiivinen. Tämä iframe voidaan nostaa sitten vaikka perännettiin verkkoveräjään sinne julkaisuun siellä WordPressissä, se laitetaan sinne koodipuolelle tai web-sivulla ihan tai blogissa ihan tuommoisena kuin Embedia joku web-sivu sitten mahdollisesti osaa kääntää. Ja siinäpä nämä tärkeimmät on, täällä on nämä siirto ja muut tämmöiset asiat, mutta ei niissä ole sen ihmeempää. Tällä lailla tämä toimii ja tuolla on tuommoinen pieni painike, jolla tämän displayinkin saa koko kuvaruutu, jolla tämä on paljon mukavampi hallinnoida. Tosiaan tässä kun teen tätä videota, niin näyttää, että selain aina kyllä unohtaa salasanan, joka toisaalta tietysti on hyvä asia, mutta vähän nyt tässä tallennuksessa ärsyttävä. Mutta tällä lailla tämä tuli esiteltyä tästä iPadin kautta. Ja sitten sammutetaan tämä.